Siellä ratsastetaan. Nyt keskitytään. Niin ollaan nyt Saaran kanssa kävelemässä tallille. Ja mennään hiihtoratsusta Oskulla, jos olisi vielä lunta. Teillä ei ole ihan varmoa, että onko. Ja Saara siis ratsastaa siellä selässä ja mä menen suksilla perässä. Ja mä en tiedä, saadaanko me kuvattua sitä hiihtoratsastusta, kun ei ole ketään kuvaajaa mukana. Mutta yritys on kova. Yritys on kova. Pyritään jotain. Osku! Osku on innokkaasti lähdössä lenkille. Niin. Anna hakee Oskun tarhasta. Ei sitten hakenutkaan. Se pitää olla nopea senkaan. Oho! Ihan kuin ois vähän mono. Ois vähän monoa lentänyt. Haeks mä se? Ylläpitäjä hakemaan. Kun ei tämä idiootti saanut sitä. Kuinka ihana riivi. Sä oot tuhma poika. On se vähän tuhma poika. Ostettiin tällainen kivi eilen. Lähtee vähän tätä karvaa. Kyllä. On kovis, joka ei tykkää mistään. Ylimääräisestä hempeilystä. Niin. Noniin. Yön kiristysparkki. No niin, nyt siirtyi siis kamera pokkariin, joten laatu vähän huononi. Mut me ei ehkä uskalleta Saaran kanssa ottaa sen uutta järkkäriä tänne meidän hululle reissulle. Ai niin pitää ottaa noin jutut tuolta. Oskukin tuumasesta ei oteta. Niin. Eikö? Kyllä. No, sä oot niin vastuuton hevosen omistaja. Niin on. Lämpärit joutuu aina väärin käsi. Nyt. Pitäisköhän meidän ottaa tuo juoksutusraippa sinne taakse, että sä voit antaa vähän hevoseen vauhtia, että mun ei tarvitse potkia kannuksilla kyllä tieverille. Niin, katsokaa, Saaralla on tällaiset hemmetimaiset kannukset jalassa. Tää on niin laiska. Ja tässä me nyt sit käppäillään. Tässä on tällainen, olisiko tää 500 metriä tää matka sinne? Joo. Mä täällä urheasti kävelen nää kaikki kamat sylissä. Mulla on tässä sukset ja vaikka mitä. Ja Saara se vain siellä köpöttelee Oskun kanssa. Noniin. Noin nyt on ihan. Kohta tulee junarata, tai siis ihan tossa justiin, ja Osku ei oikein tykkää sen alituksesta. Ei, eilenkin keulas mulla, kun tuli juna, niin sitten Saara piti ohjista vielä kiinni ja... Sitten mun sormi repesi, tai siis siihen tuli haava. Niin, ja sitten Osku keulas. Ja meinas lähtee, no ei meinannut lähteä, se on fiksu. Nyt tulee toi pelottava alikulkusilta. Osku on vähän korvat hörössä. Ei tuu junaa. Eilen siis tuli just juna, kun oltiin tässä kohtaa. Joo, älä katu mua päin. Jos me päin haluu mennä. Vähän jännittää. Se on auto, niin se vähän pelkää. Vitun pelottava auto. Taas mä kiroilin. Täällä on vähän kuuma, kun mulla on toppatakki päällä ja 2 pitkää hihasti huppari, kun mä luulin, että täällä on vähän kylmä. Mut täällä on ihan sikakuuma. Ota toi kohta pois. Joo. Mä selitin taas jotain omaani. Ei yllättänyt mua. Niin. Sellainen mä vähän oon. Siellä mennään. Nyt Saara vasta nettiin loppuun, kun se vähän katsoo, että millainen pohja tässä on, ja mä purin noin kamat tohon. No vittu, voitko zoomaa taaksepäin? Oliko hyvä? Joo. Ei siinä ole mitään vikaa siinä pohjassa. No hyvä. So what, we smoke weed.
We're just having fun. We don't care who sees. So what, we go out. That's how it's supposed to be. Living young and wild and free. Is this thing on? Word. So what, we get drunk. So what, we smoke weed. We're just having fun. We don't care who sees. So what, we go out. That's how it's supposed to be. Cause you know I'm high as fuck. Living young and wild and free. Mä tässä selässä tälleen yhdellä kädellä ohjaa hevosta ja toisella kädellä kuvaan Annaa ja välillä yritän katsoa kamerasta, osuuko se ollenkaan tohon. Mutta tää heppä vetää aika reipasta tahtia. Mutta kyllä mä tässä yritän nyt just pidättää sitä. No niin, nyt ollaan täällä Oskun perässä. Me kävellään vähän, me ollaan rallitettu nyt ihan kiitettävästä, niin pitää antaa hevosen vähän huilia välillä. Tässä minä olen hienosti kyydissä. Toinen pinteli on karannut. Niin, toinen pinteli on karannut tässä välillä ja Osku on keulinut varmaan 10 kertaa. Ja on aika... Niin, koska mä oon ollut hidas, kun on mennyt vähän nää solmuun ja... Sitten on... Mä oon kerran kaatunutkin, mutta pysähdyksissä en tietenkään vauhdissa. Siinä mä oon tosi hyvä pysymään. Ja niin, Osku ei oikein haluaisi kävellä, niin me tässä nyt vähän tällaista ravikäyntisekoitusta mennään. Ja nyt mun on pakko lopettaa, koska mä kaadun ihan just. Nyt me mentiin sitten loppukäynneille maasta käsin. Käytiin saarella heittää kamat sinne, mitkä ei tuu sitten enää talliin. Ja nyt me sitten ajateltiin mennä kävelemään tosi pitkät loppukäynnit jotain. Oskuu pelottaa. Tää on mun ullasta. Oho, meni väärän suuntaan. Se kattelee meidän talliin. Ihan hurjana. Jossa joku ratsastaa. Siellä. Pääkypärä näkyy. Siellä, oho, siellä on talli. Osku ihan hikos. Oli sen verran kova meininki. No niin, nyt Saara ottaa Oskun karsinaa. Heppa on hoidettu, jalat on kylmätty, suupielet on rasvattu, kaviot otettu ja harjattu ja kuivateltu ja annettu vielä... laitettu tarhaan. Niin, Saara siellä putsailee ja... Osku syö tyytyväisenä heinää. Niin. Siellä se syö heinää. Ja vettäkin on paljon tarjolla. Katsokaa kuinka huolellisesti Saara on karsinut. Se on vähän ylisiisti mun mielestä. Ei koskaan karsina voi olla ylisiisti. Nyt on talli siivottu kokonaan ja Osku syö tyytyväisenä heinää ja nyt me lähdetään Saaran kanssa vetämään täältä. Moro! No action!